aikaisempiin jaksoihin verrattuna jo yllättävänkin keväistä sunnuntaipäivää. Ja näin kevään tullen päästäänkin tänään sitten taas klassikkoautojen maailmaan. Katsottiinkin tuossa yhdessä aikaisemmassa jaksossa jo sellaista kakkoskautta harrasteautoa alle vielä 1,000 eurolla, mutta tällä kertaa katsotaan sitten oikeasti ihan niin kuin klassikkoautoja. Elikkä kriteerinä on se, että auto on museoiässä ja ei katsota mitään sellaisia projektikuntoisia, eli mä saatan autoista kyllä sitten sanoa, että jos periaatteessa vastaavia autoja on projektikuntoisena tarjolla sitten edukkaammin, niin saatan mainita asiasta, mutta lähtökohtaisesti katsotaan kuitenkin tieliikennekelpoisia autoja, eli esimerkiksi sinulle, jolla ei ole aikaisemmin ollut harrasteautoa kautta tuollaista klassikko kesäautoa, tai haluat vaikka sitten suoraan sellaisen, joka on valmiiksi jo museorekisterissä, niin sellaisia yksilöitä tänään kuitenkin sitten pääasiassa. Se pitää sanoa heti videon alkuun, että etenkin noiden 80-luvun autojen kanssa, etenkin vähän yleisempien mallien kanssa, mä oon huomannut sen, että todella usein on myynnissä sellaisia yksilöitä, jotka mun mielestä on aivan täysin museokuntoisia heti suoraan oston jälkeen. Eli periaatteessa melkein voisi museotarkastukseen viedä suoraan. Ja hinnat on todella paljon edukkaampia kuin sitten autoilla, jotka on jo sitten museokatsastettu. Eli kannattaa kuitenkin, ennen kuin ostaa sitä valmiiksi museorekisterissä olevaa yksilöä, niin kannattaa kuitenkin katsoa, että onko siellä tarjolla huomattavasti edullisemmin yhtä hyväkuntoista autoa, vastaavaa autoa, joka sitten ei ole vielä museokatsastusta käynyt läpi. Ja mitään merkkejä ja malleja ei tänään katsota, eli nyt mennään ihan perinteisellä Stugenetti-autossa kaavalla, eli pelkästään hinta, joka tänään toi maksimi on toi 10 000 euroa ja vuosimalli päättyen 93. Ja tosiaan pelkkiä museokatsastettuja ei katsota, koska sitten niitä vaihtoehtoja olisi paljon vähemmän. Ja jaksossa myöskin todennäköisesti voi olla mielenkiintoista se, että kaikki ei välttämättä ole miettinyt, että minkälaisia autoja nykypäivänä on sellaisia, jotka alkaisi olla jo siinä museoijan kynnyksellä. Eli tämä on ehkä vähän sellaista henkistä jatkoa myöskin tuolle edelliselle uhanalaiset autot jaksolle. Eli katsotaan ihan harrasteautoja nyt ja ei mietitä mitään uhanalaisuuksia tai mitään tällaisia, mutta tämä saattaa, ihmiset ei aina huomaa sitä ajan kulumista. Se huomataan arjessa, mutta sitä ei välttämättä, esimerkkinä jos sä autojakin harrastelet, niin sitä ei välttämättä ainakaan päivittäin tule ajateltua tai vuosittain, että mitkä automallit tänä vuonna tuleekaan nyt siihen museoikään. Niin ihan tässä esimerkiksi ensimmäisenä me nähdään tällainen 90-luvun alkupuolella esitelty ensimmäisen korin Suzuki Vitara. Niin mä luulen, niin tosiaan unohtu sanoa se, että nettiautos on tällainen mukava puki tällä hetkellä. Tää lopullisesti avaa tätä sivua, päivittää tätä sivua uudestaan. Eli me joudun täältä ylänurkasta painamaan ruksista, niin sitten se lopettaa ton sekoilemisen. Mä en tiedä, onko tää nyt nettiauton päässä tää ongelma. Ainakin mulla kaikki muut sivut. Voin tietysti kokeilla tosta itse asiassa, mennään vaikka huutokaupat.comiin, katsotaan tekeekö se samaa. Ei tee, eli huutokaupat.comi esimerkiksi toimii ihan täysin. Eli nettiauton päässä on nyt tällä hetkellä täällä selainversiossa joku ongelma, että tää tosiaan luuppailee, boottailee tätä sivua yhä uudelleen ja uudelleen. Se lataa sen ihan saman tien ja toimii, mutta sitten se lähteekin lataamaan tätä sivua uudelleen, enkä tiedä minkä takia. Vähän nettiin päivitystä, mulla on tällä hetkellä näyttää, että 5G:llä jopa 100 megaa, eli täällä meikäläisen Lande-mestoilla, niin mä oon oikein tyytyväinen tuohon netin nopeuteen tällä hetkellä. Ja varmasti olette tekin, koska joskus on ollut pieniä pätkimisiä ja ääni saattanut tulla suun liikkeiden mukaan vähän eri tahtia ja muuta, niin se on tosta muutaman kympin netistä todennäköisesti osittain myöskin sitten johtunut. Mutta tosiaan, tässä on nyt sitten esimerkkinä tällainen Vitara, niin tää nyt ei ole mikään museopeli todellakaan,
Mutta miettikää, että tämäkin on museoikäinen auto. Eli jos tällaisen papan helmänä löytää, niin ei sitä minnekään mettää kannata enää viedä. Etenkin noita maastureita ja vähän työkalumaisempia autoja mun mielestä niin kuin minttinä säilyy turhan vähän. Eli vaikka auto ei olisi kovin harvinainen, niin sellainen vitsi, kun me unohan koko ajan lopettaa tuon sivun luuppailun. Tietenkin pitkäkatot, niin nämä oli 10 vuotta sitten vielä todella edullisia autoja, mutta pitkäkatoissakin on, eli puhutaan näistä 80-luvun jenkkifarmareista, niin nämä oli vielä tuossa 10 vuotta sitten sellaisia jenkkimiesten käyttiksiä ja talviautoja, eli näitä ei mitenkään niin kuin harraste mielessä hirveästi arvostettu, mutta koska määrät on vähentynyt ja hinnat on noussut, niin myöskin näissä pitkäkattofarmareissa sitten nämä hinnat on pompsahtanut, että nykyään tällainen perushyväkuntoinen, mikä ei ole ihan laululintta, niin on tällainen 3-4 tuhatta alkaa olla toi hinta, että ei enää 1,5–2 eurolla näitäkään saa. Eli tääkin on ihan kohtuullinen hintapyynti tällaisesta autosta, mikä on kuitenkin alkuperäiskunnossa, eikä tosiaan ole mitään rävelletty. Eli patinaa löytyy, mutta ihan suht asiallinen yksilö. Tässä me nähdään, hienosti mulla toi kamera menee ihan mustaksi kun pistää Mulla tosiaan on niin iso ruutu tässä naamaneessa, että se toimii jo melkein sitten kuvausvalona. Ikävä kyllä sitten nämä taustat menee mustaksi, kun näitä kuvia katsoo, mutta ei se varmaan ketään haittaa. Tässä nähdään, että tätä ruostevikaa täällä piilossa sitten, täällä helmojen, täällä on tällaiset rosteriset helmapellit sen ihan helmapellin päällä näissä pitkäkatoissa muun muassa, niin nähdään, että tuolta se ruoste puskee aika iloisesti. Tosiaan, noi on nykyään ton hintaisia ja sille ei niin sanotusti minkään voi. Sitten, mitähän muuta täältä löytyy? Siitä on ollut tuolla uhanalaisessakin oli keskustelua siitä, että nämä kasarijapsit ei jotenkin vieläkään ole toi hinta kauheasti päässyt nousemaan. Ja en mä nyt sinällään sitä ihmettele, kasari Opelit, Fordit ja muut, niin perusetuvetoauto, ei mikään ihmeellinen, niin on se ymmärrettävää tietenkin, että jos siellä saat vaikka 80-luvun asiallisen vaikka Mersun tai Bemarin tai muun muutamalla tonnilla, niin on se nyt ihan ymmärrettävää sinällään, että kuka maksaisi Nissan Sunnista sitä samaa hintaa. Mutta on nääkin kuitenkin, kyllähän tässäkin niin kuin fiilistä ja meininkiä saa ihan eri tavalla, kuin että sä ajat jollain uudehkolla autolla. Että onhan tässäkin ihan eri tunnelma. Että jos sulla on pian budjetti, niin tällainen on tosi halpa ylläpidettävä ja helppo korjata ja muuta. Eli tällainen just voi olla ensimmäiseksi harrasteautoksi voi olla ihan kiva valinta sitten, jos haluaa mahdollisimman helpolla päästä. Sitten täällä on nyt tää muuten loppu tää sekoilu näköjään, kun oli toi pien tauko tossa mulla välissä tosiaan, niin ei enää päivittele itsestään tää sivu. Nää on yllättävän paljon hävinnyt nämä kasari 626, tietenkin mätäongelmien takia suurimmilta osin. Mutta nyt mä oon huomannut, että jostain syystä viimeisen parin viikon aikana näitä on jostain, niin kuin tuolla oli Facebookissakin jopa 2 yksilöä tätä korimallia myynnissä, ja nyt täällä on nettiautoakin tullut uusi sitten GC-korinen 626 tarjolla, niin ihmettelen, että mistä ihmeestä näitä on kaivettu nyt sitten yhtäkkiä, mutta hyvä, että niitä vielä jokunen on. Ihan asiallinen pientä ruostetta ja lommoa löytyy, et ei mikään sellainen suora museopeli todellakaan. Siellä on lämpöpelti, alkaa olla vähän entinen, mutta se nyt ei toimintaan vaikuta. Mutta mä suosittelisin teille, jotka myytte näitä harrasteikäisiäkin autoja. Tossakin kuitenkin toi hintapyynti oli kumminkin ihan jonkun verran, et ei puhuta ihan muutaman satasen autosta. Niin suosittelen, että sen verran jaksatte nähdä vaivaa, että pesette auton kunnolla. Täälläkin on kaikki syksyn lehdet sun muut edelleenkin pellin alla. Ja tässäkin nähdään, että aika rankkaa öljyvuotoa tuolta venttiilikopan tiivisteestä todennäköisesti. Niin sekin kannattaisi tällainen pikkunen remontti tehdä, että vaihdat sen venttiilikopan tiiviste ja peset konehuone ja muuta. Auton ei tarvi olla täydellinen, auton ei tarvi olla uusi, mutta vähän voi viitsiä kuitenkin tehdä sitten muutakin kuin tollasta, että kuvailet ja muuta, niin muutamia pieniä juttuja kyllä tekisin tähän autoon ennen kuin kehtaisin pyytää sitten noinkin paljon, mutta ainakin helpottaisi myyntiä.
Sitten 124 hinnat on noussut siinä mielessä, että edelleenkin sellaisia vähän linttapommeja saa tosi edullisesti. Mutta mä oon huomannut, että vaikka jo ehkä 5 vuotta sitten sellaiset todella asialliset, niin kuin melkein museokuntoiset 124 maksoi niin kuin vaikka 4-5 tuhatta euroa, niin mä oon huomannut, että tässä parin vuoden sisään on sellainen muutos tullut, että se taso, minkä kuntoinen sen auton pitää vaikka koriltaan olla, että siitä voi pyytää niin kuin oikeasti monta tonnia, niin se taso on vähän madaltunut. Eli auton 124 riittää, että se on niin kuin ryhdikäs, alkuperäiskuntoinen, asiallinen ja teknisesti ehjä, niin se on jo muutaman tonnin auto. Eli sen ei tarvitse olla enää niin kuin ruosteeton ja ihan virheetön sitten kunnoltaan. Tämä on kyllä tosi siisti, vaikka siinä noin kromikaaret onkin vähän sellainen arveluttava juttu ja tyylikkäät kasaripenkin päälliset siellä sisällä. 124 on todella hieno auto. Edelleenkin täällä on joitakin yksilöitä, esimerkiksi sillä laiskimalla 200D-koneella, millä kyllä tääkin on. Niin siellä on yksi yksilö muun muassa. Katsotaan löytyisikö se tosta. Onko sitä sitten enää tarjolla. Ainakaan tuolla 200 ei löytynyt. Katsotaan löytyykö Eellä. Niin näissäkin kannattaa olla tietynlaista silmää, että jotkut saattaa myydä sellaista yksilöä, mikä on oikeasti ihan yhtä hyvä kuin noin monen tonnin yksilöt, mutta se itse myyjä ei vaan oikein niin kuin näe tai tajuu sitä, että se sen oma auto on oikeasti aika hyvä. Ja tässä tämä on. Niin tämä on 200, ja mä tiedän, että noin kilometrit ei pidä paikkaansa, koska mä olen 10 vuotta sitten omistanut tämän auton. Ja tämä oli silloin aivan minttikuntoinen, ruosteeton yksilö. Tämä oli todella hienosti pidetty auto. Ja tämä myy tätä vähän tälle, että ruosteet saa kaupan päälle ja pientä laittoa siellä, täällä ja muuta. Niin tämä myy tätä vähän silleen, että tämä olisi niinku romumpi tämä auto kuin mitä tämä on. Ja totta kai tänne on tullut ruostetta. Tämä ei ole virheetön auto enää, mutta tämä on edelleen huomattavasti parempi kuin yksikään alle 2 tonnin vanhempi Mersu nettiautossa. Ja tämä on ollut jo jonkun aikaa täällä nettiautossa myynnissä tällä hinnalla, ja tämä on vielä katsastanutkin tämän välissä, eli nyt tämä on vielä tuoreella leimalla, ja hinta ei ole noussut. Niin mä oon ihmetellyt, minkä takia tämä ei niinku kelpaa, koska tämä on oikeasti edullinen. Toi Repsikan ovi siinä on selkeästi huonoimmassa kunnossa, mutta muuten niin tämä on kohtuullisen pienellä rahalla ja vaivalla tämä auto tehtävissä tuollaiseksi 3-4 tonnin autoksi. Ja miekin tätä on vähän harkinnut, mutta että jotenkin aina tuntuu hölmöltä ostaa omia vanhoja autoja takaisin, vaikka siitä nyt onkin 10 vuotta aikaa ja hinnatkin on muuttunut. Niin silloinhan tämä oli ei ollut todellakaan, tämä oli sellainen tonnin auto silloin niin kuin priimakuntoisena. Että hinnat on muuttunut, ja tämä olisi todella järkevä ostos kyllä, koska vaikka tämä omistaja ei sitä tiedä, niin tämä on aika helmi kuitenkin. Edelleen, vaikka siinä pientä ruostetta ja sanomista onkin, niin kyllä tästä näkee, että lumisena otetaan kuvat ja muuta, että omistaja ei selkeästi arvosta ihan samalla tavalla autoa sitten kuin vaikka minä. Siellä on pientä puskurissa vähän sanomista, mutta siis tässä on todella paljon huonomman kuvan kuin mitä me tiedän, että tämä on. Niin kuin ihan pikku myllytys ja vähän noita ruosteita korjaa, niin taas tosi hienossa kunnossa tämä auto. Niin suosittelen kyllä. Myyjälle ihan tietenkin tästähän on vaan hyötyä, kun mä kehun tätä autoa, että tämä on parempi kuin miltä tämä näyttää, mutta myyjälle niin kuin tulevaisuuden varalta, niin jos tämä auto olisi puhas, vaikka olisi niin kuin vaikka pesty kunnolla, tämä on just selkeästi himmentynyt maali, niin sitten tähän valkoiseen väriin tulee sitten tällaista, että nämä mustat kaikki liat pinttyy tuohon pintaan. Niin pesty kunnolla sienellä ja vahattu ja vaikka UFO-pölykapselit laitettu paikalleen, niin tämä menisi varmaan 2,5 tonnilla kaupaksi. Että tuossa ilmoituksessakin voisi vähän kehuakin autoa. Laittaa siihen, että pientä ruostetta löytyy, mutta niin kuin ihan ryhdikäs ja asiallinen niin kuin räpeltämätön yksilö kuitenkin. Niin vähän kun panostaisi ilmoitukseen, niin varmasti saisi myytyä nopeammin. Ja minun vähän siinä mielessä harmittaa, mulla ei ole mitään tarvetta tälle, mutta sen takia mä oon tätä harkinnut, koska tämä on sen verran huono tämä ilmoitus, ja tämä on vähän tällainen niin kuin Jonne-magneetti tämä ilmoitus tällä hetkellä. Että tässä on riski, että tämä menisi vähän sellaiselle huonolle pidolle tämä auto. Mutta tietenkin talvi on jo onneksi mennyt, että taas on yhdestä talvesta Mersu selvinnyt kuitenkin, niin toivotaan, että menisi jollekin ihan asiantuntijalle.
No, kuinka monta kertaa pitää mennä taaksepäin? Monta. Sitten täällä on, hilukset on aika kalliita nykyään. Mun mielestä niin 4,5 tonnia, niin kyllä hienommankin harrasteen saa kyllä sitten sillä hinnalla. Siinä on esimerkkinä turbodiisseli 124, eli tää on varmaan 93, niin en tiedä onko jo moniventtiilimoottorilla. Heti jos on vähänkään tämmönen loppupään 124, mikä on edes kohtuullisen asiallisessa kunnossa, niin tääkään ei mikään priima ole. Mutta heti jos on tällainen alkuperäiskuntoinen, ryhdikäs, siisti 124, etenkin näitä loppupään autoja, tuplaturvatyynyt, sporttirattia, jotain tuollaista pientä varustettakin verrattuna sitten noihin kasariyksilöihin. Tässä on hyvä ilmoitus, siinä on rehellisesti kuvattu kaikki ruosteen alut ja muut. Ja näistäkin näkee, että on vähän yritetty kiinni ottaa, ei mitenkään kauhean hyvin, mutta vähän yritetty jotain tehdä kuitenkin. Ihan asiallinen ilmoitus, mutta kyllä sun tolla hintapynnillä pitää jo aika asiallinen ilmoitus sitten autossa tehdä. Sitten on kasarikadetti, ja näitä saa välillä ihan muutamalla satkullakin kyllä. Ja voit saada tällaisen kasarikadetinkin, voit saada ihan museorekisteröidynkin, voit saada alle 2 tonnilla. Siinä on aika edullinen sämpyläkaprise. Vähän on korissa sanomista tai aika paljonkin, mutta tää on sellaista sanomista, mikä ei periaatteessa, niin jos sinua ei häiritse, että on vähän sellaista rottaluukkia, niin tässä on tällaista patinaa, mutta se ei silti tarkoita, että se kori olisi välttämättä kauhean huono. No on täällä kyllä selkeästi vähän mädän alkuakin ja sellaista, mutta ei tosiaan minunkaan niin kuin tällaiset sinällään aina kiinnosta. Tietenkin näidenkin pitää hinnassa näkyä, mutta ne ei kuitenkaan mihinkään katsastukseen tai ajamiseen vaikuta sitten. Mutta juuri leimattu. Tuulilasi on vähän ikävä juttu tällaisessa jenkkiautossa, koska sitä ei ihan millään satasella sitä uutta lasia saa. Ihan asiallinen vaihtoehto. Sitten aletaan puhumaan oikeasti niin kuin harrasteautoista, niin siinä on 5.3 Sovereign 12-sylinterinen Jaguari. Tätä vanhempaa koriahan tehtiin tosiaan sitten, tätä 12-sylinteristä tehtiin sitten paljon kauemmin. Eli tämäkin on sen verran tuore jo, että pienempi koneiset mallit on ollut jo sitä uudempaa XJ40 koria tohon aikaan, mutta tätä 12 pyttyistä tehtiin tätä vanhempaa koria sitten vähän kauemmin. Ja tällaiset on jo vähän sellaisia autoja, mitkä vaatii jo vähän perehtymistä, eli pientä laitettavaa on ihan varmasti jatkuvasti. Eli jos sä haluat sellaisen helpona harrasteauto, millä sä enemmän ajelet kuin korjaat, niin tää ei välttämättä ole sulle. Jos sä haluat oikeasti hienon harrasteauton, mikä sitten oikeasti tuolla katukuvassakin kiinnittää ihmisten huomioon, niin kyllähän tällainen jakki on sitten siellä ihan kärkipäässä. Vähän on niinku ruostekupruu ja muuta, niin okei, 12-pyttynen, niin mä ymmärrän ton hintapyynnin kyllä. Mutta voi olla aika hankala myydä kyllä. Kyllä tossa kunnossa tuolla hinnalla. Täällä on Nivaa, mutta ehkä mä Nivaakin pidän enemmän kuitenkin sellaisena käyttiksenä kuin harrasteautona, vaikka se nyt on harrasteauto, mutta ehkä se ei ihan sellainen klassikko kuitenkaan ole. Että tämä jakso on kuitenkin, nyt puhutaan klassikkoautoista. Nyt mä nyt videon alussa tällaisia kasarijapseja ja muita niin kuin nopeasti sivutin tossa, jos joku edullisempaa harrastetta hakee, mutta puhutaan niin kuin klassikoista, eli tällaisista just vähän hienommista harrasteautoista. Siinä on sitten laatua Ysäriltä, eli Möhkökorin S-Mersu. Tämä on varmaan ehkä kalleimmalla tehty auto, mitä on tehty, eli vaikka auto on luutena kallis, niin voin sanoa, että kate on ollut huomattavasti pienempi tässä S-Mersun korimallissa kuin ihan uudessa S-ssä, eli tämä on vielä sellaista 124 tyylillä tehtyjä autoja, eli ei ole mietitty ihan periaatteessa 2 euron päälle per auto, että miten saadaan mahdollisimman paljon voittoa. Vaan tämä on sellainen auto, että tehdään maailman paras auto ja sillä selvä. Eli aivan täydellisesti tehty auto. Tietenkin korisinkkaus ei nyt ehkä ihan sitä maailman parasta tasoa ole, mutta ei nämä nyt niin kuin kauheasti mätänekään. Että jos ei suomalainen Jarmo ei pese autoa kuin kerran kesässä, niin silloin kyllä tulee näihin ovien listojen välistä alkaa ruoste puskemaan, mutta ihan kohtuullisella vaivalla siistinä pidettävissä. Ja laadun tuntu tällaisessa autossa, niin se on sieltä ihan niin kuin maailman parhaimmasta päästä. Eli sieltä niin kuin halvalla tehtyä kohtaa sä et löydä tästä autosta. Ihan kaikki Möhkö S:ssä on tehty niin viimeisen päälle kuin vaan pystyy, eli todella hieno auto kaikin puolin.
suosittelen ihan lämpimästi. Näissä vaan alkupään malleissa, etenkin bensakoneisissa ja myöskin vissiin dieselissäkin, niin on noin moottorin johtosarjaton tyyppiongelma, eli ne lähtee iän myötä sitten murenemaan, mutta sen saa Virosta muun muassa niin alle 300 eurolla kuitenkin sen koko johtosarjan uuden. Että tuolla on ollut näitä, mitkä on sitten itse lähtenyt räpeltämään ja korjailemaan niitä johtosarjoja, niin siitähän nyt ei seuraa mitään muuta kuin ongelmia. Eli kannattaa vaihtaa vaan se johtosarja sitten. Niin sitten ei tarvitse miettiä sitten noita moottoritilan sähköjä enää uudestaan. Noissakin hinnat vähän lähtenyt nousemaan, että tällainen perus-kasikoneinen möhkö niin oli ihan muutaman tonnin auto vielä ihan jokunen vuosi sitten, että aikaisemmin oikeastaan ainoastaan noin 12-pyttyset 6-sylinteriset möhköt, niin ne on ainoastaan ollut 10 tonnin luokkaa, että nyt ne on noin hinnat lähtenyt selkeästi nousuun. Ja edelleenkin sellaisia, missä on vähän sanomista korissa tai muuta, niin saa välillä ihan muutamalla tonnilla. Eli jos haluat tehdä hyvän sijoituksen, eli ostaa auton, minkä arvo ei ainakaan laske, vaan nousee, niin tuollainen tonikäkauden Mercedes, niin ollaan vielä siinä pisteessä kuitenkin, että sun on mahdollista niin kuin löytää se auto edullisesti. Muutaman vuoden päästä todennäköisesti ei enää ole. Sama pätee vähän näihin Dacia Aspeneihin. Tämä on ollut kasarilla 70-luvulla tosi yleinen auto Suomessa. Nämä on ollut vielä 15 vuotta sitten ihan ilmaisia autoja. Ja miekin on näitä ihan tonnilla joskus ostanut. Ja me en ole kuitenkaan niin kauhean vanha. Nämä on nyt ihan tässä muutaman vuoden sisällä niin noussut siinä mielessä, että tämä 3,5 tonnia, 4 tonnia alkaa olla se niin kuin halvimman Aspenin hinta. Tässä on niin kuin takalasi ja vasen takaoven lasi mäsänä, mutta siellä varausautosta saa ne mukaan kyllä sitten. Aika ikävästi kyllä. Se olisi ehkä voinut, tai jos sillä on varausauto pihalla ja tässä on tiivistelasi, se on tosi nopea vaihtaa, niin minkä takia siellä näet vaivaa, että sä laitat tällaisen räpellyksen tohon? Jos sä voit oikeasti sun omalta pihalta ottaa ne ikkunat, niin sulle ei mene kuin puoli tuntia siinä, että siellä vaihdat nuo lasit. Jos se olisi tiivisteikkuna, niin mä ymmärtäisin vähän, mutta kun mun mielestä noissa on sekä tuulilasi että takalasi tiivistelaseja, eli kohtuullisen helppoja vaihtaa. Sitten täällä on CX-kin vaatii kyllä perehtymistä. Mä en tätä ilmoitusta periaatteesta kato, mulla on omia henkilökohtaisia syitä, minkä takia en jos on Kokemäellä Citroenin myynnissä, niin niitä ilmoituksia ei avata. Vaikka on toisaalta kiva, että kerrankin on nettiautossa tarjolla. Tosiaan täällä on Fleetside, ja nääkin oli ihan parin tonnin autoja 10 vuotta sitten, mutta alkaa näihin ihan pakettiautoksi rekisteröidytkin, niin hinnat alkaa nousemaan. Sitten täällä on taas Caprice. Näitä kyllä pitkäkattoja on Suomessa niin paljon myyty nyt verohelpotusten takia, että näitä kyllä onneksi riittää vielä ihan mukavasti. Yllättävän kovillakin hintapyyneillä alkaa näitä 9 Saabeja olla myytävänä. Että en sitten tiedä mikä on kysyntä, että saako tällaista ikinä vaparikoneesta 900 myytyä tällä hinnalla, vaikka on aivan viimeisen päälle. Ja mun mielestä olisi kiva, että ihmiset arvostaisi ja ostaisi näitä autoja. Mutta epäilen, että kysyntä voi olla aika matalaa. Mutta sanotaanko, että jollain niinku tämän kuntoinen auto, niin jos pistäisi vaikka 2700 € pyynniksi, niin veikkaan, että saattaisi alkaa kauppakin jo käymään. Kyllä siellä joku yrittää sunnustakin yli 2 pyytää. Sillä on ajettu vain 132 000, niin se varmaan vaikuttaa sitten asiaan. Joo, 96 löytyy. Näitäkin on välillä siihen nähden, että on tosi erikoinen vanhempi auto. Niin yllättävää kyllä, niin leimattujakin on välillä, mun mielestä on aika edullisia. Joo, tässä on pari vikaa kyllä, mutta että ei ole vielä ainakaan mitään kalliita autoja nämä 96. Talpotistahan tosiaan puhuttiin tässä tästä yksilöstä, siinä on kiinnostuksen lisäämiseksi vähän pari uutta kuvaa laitettu, mutta siitä puhuttiinkin tuossa edellisessäkin jaksossa jo, että niitäkin kannattaisi kyllä pelastella. Katsotaan nyt ihan miten sitä klassikkoa tulee.
Kyllä mä vaikka mä en aasialaisista välitä, niin kyllähän nämä niin 70-luvun Toyotatkin, jotka on viimeisen päälle laitettu, niin ihan hienoja pelejä, mutta mun mielestä tuossa niin hinta-laatusuhde ei kuitenkaan niin pikkukoneisesta autosta, niin vähän on kalliin puoleen. Et jos mietitään, että 70-luvun Opeleita saa kuitenkin niin useamman tuolla hinnalla, ainakin 2, ellei jopa 3, niin vähän on kalliin puoleen omaan makuun. Siinä on ihan 350 turbodieselistäkin joku pyytää aika rajua hintaa. Edelleen kasari ranskiksetkin, niin näitä 309 on välillä ihan 200 myynnissä ihan paaliuhan alla edelleen. Ihan kivoja autoja. Pienet kilometrit, siinä lukee, että pienellä vaivalla museoauto. Tähän mä sanoisin, että mitä tähän pitäisi museokatsastukseen tehdä, niin toi kuskin penkki pitäisi vaihtaa ehjä. Se voi olla vähän haastavaa, koska tässä on tosi harvinainen tää sisustan väri, eli beikeä tällaista rusehtavaa harvemmin näkee. Mutta saattaa jollain verhoajalla olla samantapaista kangasta, että pystyy vaikka verhoilemaan penkin sitten uudelleen. Maalipinnassa ei mitään isompaa ruostetta näy, mutta tietysti myllytykseen ja sitten vaikka puskurit käy jollain aineella läpi, että saa niihin vähän kiiltoa, mutta ei museotarkastuskaan ole sellainen, että auton pitäisi olla 100% uuden veroinen. Eli sitä on turha pelätä. Kunhan auto on alkuperäisessä kunnossa ja siisti, ei ole mitään isompia kurttuja tai ruosteita, niin se usein riittää. Ja sitten sisällä ei saa tosiaan olla mitään ihan selkeästi rikki. Pientä kulumaa saa olla, mutta jos penkissä on vaikka reikä, niin kyllä se pitää korjata sitten kuitenkin. Tuossa on ehkä pientä tekemistä tuossa takakaaressa, vähän naarmua ja takavalo vähän rikkiä. Muuta, niin kyllä tuossa muutamia tuollaisia pistejuttuja on, mitä pitää ainakin sitten tehdä, jos haluaa museokatsastaa. Ei ole pahan hintainen missään nimessä. Ja toisaalta, jos sä haluat pientä harrastettavaa, niin se on kivempikin, että se auto ei ole ihan valmis. Eli että siinä on vähän jotain pientä tekemistä kuitenkin. Siinä on ihan kohtuuhintainen Ranzero 79. Ford-Getenke on otettu 93. Ei näyttelykuntoinen patinoitunut, no ei sen kyllä tarvi tolla hinnalla ihan viimeisen päälle ollakaan. Siinä on ihan 70-luvun jenkistä ihan kohtuullinen hintapyynti ja pohja on käyty läpi ja hyvältä näyttää, akselit on öljytty ja varmaan, että mä luulen, että tässä on oltu fiksuja, että se ei ole ihan mitään alusta massaa laitettu, vaan just vähän sellaista jotain öljystä ainetta, mikä niinku pysyy täällä pohjassa, mutta se ei mene ihan sellaiseksi kovetun niinku massamaisesti. Vähän niinku ehkä näyttäisi siltä. Niin ihan järkevästi pidetyltä ja fiksatulta vaikuttaa. Ihan ok. Siitä harrastepeliä sitten jollekin. Amazonia. Aika raju hinta. Amazoninkin kuuluu niihin yleisimpiin 60-luvun autoihin kuitenkin, niin niitäkin ihan vielä tonnilla saa. Välillä tietysti, no tässä on joku Raceri, niin mä veikkaan, että siinä tekniikka saattaa maksaa. Minua ei noin tuollaiset niinku rakennellut niin paljon kiinnosta, mutta epäilisin, että tossa on siitä kyse. Että tässäkin on se, että ihmiset kun ymmärtäis sen, että sulla on asiallinen 190 Mersu, niin vaikka sun omasta mielestä niin tällaiset räpellykset näyttäisi hyvältä, niin fakta on se, että kun sulla on näinkin siistikorinen ja suhteellisen niin räpeltämätön 190, niin sä saisit tämän auton oikeasti paljon. Suurin osa ostajista, jotka etsii tällaista vanhempaa Mersua, haluaa sen vakiokuntoisen. Elikkä otat kaikki räpellykset ja lisävalot ja muut pois, laitat vakion ratin paikalle ja vähän siistit tästä näitä ruosteita, niin saisit paljon paremman hinnan tästä autosta. Orkkisputkisto on hyvä olla. Ei nämä tuuningit oikeasti, nämä vaan laskee sen auton kysyntää ja arvoa. Kaikki tällaiset tarrat ja härpäkkeet, niin Mie tiedän, kun mä katon autoa, että mie voin tehdä siitä takaisin sellaisen niin kuin orkiksen. Eli eihän täällä ole mitään niin kuin rikottu ja tuhottu. Täällä on vaan laitettu vähän kaikkea härpäkettä sun muuta. Niinhän se on, kun ottaa pois ja laittaa orkkisosat paikalle. Ja monesti ne myyjiltä myöskin löytyy ne orkkisosat edelleen. Eli niitä ei välttämättä tarvitse edes ostaa. Mutta mie en ymmärrä sitä, että niinku kuvataan vielä niinku oikein tällaista amismeininkiä. Niin jos sulla on tosi niinku huono takaveto Volvo tai vanha Mersu, että se on just sellainen oikeasti niinku jo, että sitä ei kannata enää niinku mintiksi tehdä, niin silloin sä voit tällaisella tuningilla muuttaa sen sun
800 € arvoisen takavedon 2 tonnin takavedoksi. Silloin se on ymmärrettävää. Mutta esimerkiksi tämä auto on ihan ryhdikäs ja asiallinen vielä. Siinä on pientä sanomista siellä täällä, mutta tämä on kuitenkin sen kuntoinen, että orkiksena tämä olisi arvokkaampi. Eli mä ymmärrän tämän tuuningin, että se voi jopa joissain tapauksissa nostaa hintaa, mutta tuossa tapauksessa se laskee hintaa. Ja siinä on sitten XJ40-korinen jakke, ja nämä on sitten jo aika hyviä autoja, etenkin jos olisi uudempi kuin 93 näissä. 92 asti näissä on jonkun verran sähköongelmia ja muuta. Etenkin jos on 93 tai uudempi tällainen XJ. Oli sitten tämä 40-kori tai sitten sellainen uudempi, vähän pyöreämpi malli, niin nämä on oikeastaan ihan hyviä autoja. Eli ei ole mikään sellainen, mitä ei uskaltaisi ostaa, jos ei ole kauhea asiantuntija. Et se koskee oikeastaan vaan sitä vanhempaa koria, mitä äsken katsottiin. Nämä ei ole missään nimessä mitään niin kuin ihan surkeita autoja. Et hienojahan ne on kaikkien mielestä joka tapauksessa, mutta että moni ei varmaan uskalla ostaa, kun ajattelee, että olisi todella hankala ylläpidettävä, mutta ei oikeastaan. Ihan ok autoja. Siinä on ja tietenkin vaikka sanon, että tällaiset maasturit nyt ei välttämättä itsellä sellaisia itteen niin paljon niitä näe sellaisena klassikkona, niin kyllä siinä kohtaa, kun sä oikeasti löydät tällaisen niin kuin räpeltämättömän yksilön, mitä ei oikeasti ole missään metässä raiskattu, vaan auto on orkiskuntoinen, siisti, niin kyllä tällainen on ihan klassikkoauto ja ehdottomasti kannattaa pitääkin yhtä siistinä. Eli tää on tosi kiva nähdä tällaisia vähän työkalumaisempia autoja sitten tällaisessa kunnossa. Ja no hintakin on kyllä sen mukainen, että kyllä siinä niin kuin on oikeasti, nyt on vähän on nyt lipsahtanut. Ei tää mikään 2 tonnin auto siis missään nimessä tässä kunnossa ole, mutta vähän on rankanpuoleinen hinta. Avoautoilukin voi olla edullista. Avoautoistakin on tosissaan jakso tuolla edullisista avoautoista jo kuvattu aikaisemmin, eli käypä ihmeessä katsomassa, jos avoa oot miettinyt sitten yhdeksi vaihtoehdoksi. Tosiaan 5.7 koneisesta tällaisesta sämpylästä toi hinta olisi ihan vielä ok, mutta 5-litrasesta se on vähän meh. 75 alfa takavetomalli, tosi hienoja autoja. Alkaa olla ruoste vienyt suurimman osan ja näkyy sitten näiden säästyneiden hinnoissa, että on aika kovat hinnat alkaa nykyään olemaan, mutta ihan ymmärrettävästä syystä. Mitäs täällä sitten? Olisiko täällä jotain niinku sellaisia, mitä ei ole vielä vastaan tullut? Siinä on miniä. Vähän rapsakka hinta on välillä vähän edukkaamminkin, mutta hinnat on noussut. Todella hieno persoonallinen, hauska auto. Tämä on aika vanha mini vielä, että näitähän tehtiin tosiaan ihan vuoteen 2000 asti vissiin tätä vanhaa miniä. Tämä on aika vanha yksilö vielä ja nätti peli. Ehdottomasti. Siellä on vähän räpelle. Granada on hieno auto, mutta että tää on vähän tuollainen rajun näköinen yksilö. Mutta Granada ehdottomasti, niin kuin, jos on sellainen klassikkokuntoinen, niin hieno peli. Scorpiokin alkaa mun mielestä olla aika tiukka hinta siinä 2-litrasesta Scorpiosta, ja näillä kuvilla ei välttämättä kauppa tuolla hinnalla kyllä käy. Tähän muuta. Tämä oli erikoinen, että täällä on tämä Tahoe myynnissä, mikä on turbodieselillä ja kevyt kuorkki. Niin ensimmäinen ikinä, minkä on nähnyt tosiaan lyhkäsen mallin. Eli ihan tää. Kun mä sanoin siinä jossain jaksossa, että vanhemmassa korissa Blazeri on tätä isoa koria, ja uudemmassa se on sitten uudemmassa se Blazeriin tuli sitten se S10-malli, mikä on pienempi, ja sitten on Suburbani ja Tahoe. Ja Tahoehan on oikeasti, se on vaan niinku vähän lyhyempi kuin Suburbani. Mutta kuitenkin niinku se on 5-ovinen. Mutta sitten mä näin tämän yksin, että täällä on niinku Tahoe Blazer, joka onkin tällainen niinku lyhkäinen versio tästä uudemmasta isosta korista. Eli tällaista en ole toista nähnyt, ainakaan lähivuosina myynnissä, mutta tällainenkin näköjään on olemassa. Että se vissiin on sitten, että Blazeria saa tätä isoa koria uudempaakin, ja sitten S10 on sitten vaan erikseen. Mutta tämä on tosiaan harvinaisuus, että en ole toista myynnissä nähnyt. Tämähän on hieno peli, tämä takaveto Skodasta. Niin se on jännä, että nämä Rapidit on aika hinnoissaan, mutta sitten jos on tällainen niinku
ihan perus neliovinen malli, niin on edelleenkin tosi huonolla arvostuksella. Sitten se on tosi omituinen juttu. Täällä on niin, tällainen 100-sarjan Corollakin, niin tää on nyt museoikäinen auto, eli ehdottomasti jos on tällaisia asiallisia yksilöitä, niin niitä kannattaa sitten viimeistään nyt alkaa taltioimaan. Museoikäinen auto. Sitten Astrojakin on tarjolla usein ihan parilla tonnilla, jos haluat edullista jenkkimeininkiä, niin Astroja löytyy. Tää nyt on vähän tällainen yksilö, mutta että ei ole tietysti hintakaan nyt mikään ihan järkyttävä. Yleensä noi on sitten tällaiset niin sanotut lauluautot ollut sitten joskus ollut teknisestikin sitten vähän huonommalla pidolla. Siinä on 740 Volvo, mikä on ihan museo rekisteröity valmiiksi, että kyllähän siellä edullisemmin saat siistin melkein museokuntoisen, mutta jos haluat valmiin paketin, niin siinä olisi sitten 7 kanttia. Onhan se hieno yksilö ja ei ole mikään ihan tolkuton hinta. Että ja siellä on fiksusti laitettu tosiaan. Asia, mikä jokaiselle autolle pitäisi jo uutena tehdä, on massata nämä pyöränkaaren pokkaukset. Ne on kuitenkin ne paikat, mitkä helpoiten lähtee kivien takia ja muiden takia sitten ruostumaan. Niin mä oon huomannut, mulla on ollut 90-luvun autoja, mitkä on vielä ollut sellaisia, mitkä aika herkästi ruostuu. Ja mä oon huomannut, että kun on tehtaalta tullessa uutena massattu pohja ja pyörän pokkaukset ja nämä kaikkein herkimmät paikat, niin ne pysyy ihan ruostettomana. Elikkä siis käytännössä oot ostanut 90-luvulla auton, niin se, että se pysyy tähän päivään asti ihan arkikäytössä tämän näköisenä. Se vaatii sen, että siellä kerran vuodessa peset auton kunnolla ja vahaat sen, sitten peset säännöllisesti ihan talvella etenkin, ja silloin tällöin, ja sitten just nämä massaushommat, niin ne pitää sen. Ei se vaadi mitään niinku ihmeellisyyksiä. Kyse on vaan siitä, että suuri osa ihmisistä vaan ajaa sitten autolla. Siinä on hieno vani. 5.7 bensa, vähän ehkä isoruokainen laite sitten monelle, mutta hienon näköinen yksilö kyllä. Ne on vähän ikäviä juttu, jos on tuollaista pakkelihalkeamaa, niin se yleensä kertoo siitä, että siellä on vähän reilummin käytetty sitä kittiä ja tuoltakin on maalit lähtenyt lohkeilemaan. Niin tämä on vähän sellainen yksilö, että tämä on vähän riski, että tämä niinku räjähtää tämä korikäsi. Että se näyttää nyt siistiltä, mutta sitten se ei välttämättä muutaman vuoden päästä enää näytä, mutta räpeltämätön, laulamaton, tosi asiallinen ja tosi kivan näköinen tämä sisustus. Eli joku on Ysärillä varmaan sitten Suomessa ehkä sisustanut. Tai sitten on tietysti saatettu jossain. Minä luulen, että tämä on ehkä ollut ambulanssi joskus. Mä luulen, että tämä on joku oikeasti Suomessa. Täällä on näköjään toi peltikattokin tarjolla, jos joku haluaa matalamman katon siihen vaihtaa. Minä luulen, että tämä on ihan Suomessa tehty tämä sisustus. Ja hieno yksilö kyllä, vaikka siinä vähän korissa sanomista olikin. Takavetovolvotkin, jos alkaa olla tällaista vähän hienompaa yksilöä, niin alkaa hinnat olla kyllä kohoamaan päin. Auto, mitä kannattaa ehdottomasti vaalia ja pelastaa, jos edullisesti saa, niin kalikka. Nämä on tosiaan sellaisia autoja, että hyväkuntoiset yksilöt alkaa olla aika vähissä, ja kuitenkin suuri osa näistä on vielä Suomessa tehty. Eli on siinäkin puolesta mielenkiintoista historiaa sitten. Hyvällä OHC-moottorilla vielä, eli näistä 2-litrasista se kaikkein luotettavin. Ei tainnut olla klassikkimalli, GL on jo. 93 ja 240 on classic-versionakin, missä on kaikki sähkölasit ja turvatyynyt sun muu. Tässäkin oli kyllä bagit löytyy, mutta veivi-ikkunoilla. Klassikissa on sitten vielä korinvärinen maski ja sitten puulistat tuolla sisällä. Se on se ihan final edition. Sitten, olisiko täällä jotain? Täällä on näköjään 70-luvun vehettäkin kyllä taunusta löytyy. Ja tällainen on oikeasti, tällaista taunusta kun ajaa, niin huomaa sen, että 70-luvulla vielä, niin vähän halvemmatkin autot tehtiin jotenkin tosi laadukkaasti. Eli tämä vaikka on ollut uutena sellainen aika perusperheauto, niin tämä on melkein kuin jollain vähän uudemmalla jenkillä ajellessa. Se laadun tuntu ja se ajofiilis ja muut, niin huomaa, että on niin kuin vähän vähemmän säästämättä tehty autoja tuolloin 70-luvulla.
Eli tämä tekniikka ei kestä välttämättä mitään 500 000 ilman moottoriremontteja sun muita, eli puhutaan sen verran vanhasta tekniikasta kuitenkin, mutta toi niinku yleinen laatu, jos ei niinku korikin mätänee ja kaikkea, että silloin ei vielä osattu kaikkea samaa kuin myöhemmin. Mutta osaamisen puolestahan nykyään pystyttäisiin tehdä autoja, mitkä kestää käytännössä ikuisesti. Sellaisia koreja, mitkä ei ruostu ikinä, tekniikoita, mitkä kestää maailman tappiin. Mutta kun niitä ei edes yritetä tehdä sellaiseksi, niihin tehdään vähän sellaisia juttuja, että siellä on pari sellaista niinku kalliimpaa huoltokohdetta, joilla varmistetaan se, että niitä autoja ei käytetä ikuisesti. Eli se on tosi ikävää, että niinku puhutaan kaikesta ekologisuudesta ja muusta, että se on tosi tärkeää, että nyt pitää alkaa ajaa sähköautoilla, mutta kun pystyttäisiin tekemään sellaista tavaraa, mikä kestää ikuisesti, niin sitä ei haluta tehdä, että saadaan se business pitämään pyörimässä. Ja kyllähän kaikki vähänkään fiksummat ihmiset on niin kuin tajuaa. Ja siis on tietenkin näin, että jos autot olisi ikuisia, autotehtaat menisi konkurssia, ja työpaikkoja menisi ja muuta, että pitäähän jokaisella teollisuusalalla on hyvä pitää ne työpaikat ja hyvä pitää business pyörimässä. Mutta se, että niin kuin selitetään niin kauheasti näistä niin kuin ekoasioista, ja sitten on paljon tällaisia asioita, mitkä ihan selkeästi ei todellakaan mene ne ekoasiat edellä, niin se on vähän surullista. Että tietenkin autonvalmistajatkin on lähtenyt tekemään näitä ekologisuusjuttuja, vaan ihan sen takia, että tämä on niin iso juttu tämä ekologisuus, että on pakko tehdä jotain. Tosiaan ekologisinta olisi tämä vanhan ajan tyyli, että tehdään tavaraa, joka kestää pitkään. Kyllä silti siellä on niitä ihmisiä, jotka ostaa niitä uusia tuliteriä autoja. Tietenkin jos ihmiset ostaa aina uutta ja parempaa, niin sitten jos autoja menisi ikinä romuttamolle, niin tietenkin autoja olisi sitten maailmassa ihan liikaa. Mutta jotain rajaa pitäisi olla. Mun mielestä toi kasarimeininki, että jos olisi autoja, mitkä olisi yhtä laadukkaita teknisesti, yhtä kestäviä kuin nuo kasariautot, eikä tahallaan vaikeutettaisi sitä autojen korjaamista edullisesti ja halvalla, että saadaan autot nopeammin paaliin. Niin 2000-luvun alunkin meininki oli vielä ihan ok. Autot ei ollut mahdottomia korjata, oli paljon tekniikkaa, joka kesti tosi pitkään. Niin, nämä on vähän tällaisia juttuja. Sitten on Selicaa. Ihan sopuhinnalla, ei ole mun juttu, mutta että tossakin ihan sanotaanko, että kohtuullinen hintapyynti kyllä Selicassa. Enkä mä niinkään niinku aasialaisiakaan vastaa kaikkia oo, vaan mun mielestä tällainen japanilainen sportti on vaan ehkä viimeinen auto, millä mä olisin. Mun mielestä tää on aivan järkyttävän ruma auto. Tosiaan niinku mitään mulle. Mutta että jos tykkää tämän tyyppisestä autosta, niin tällaisissa niin se ruoste on yleensä se isoin ongelma. Eli tekniikka on kyllä pommin varmaa, mutta ruoste ja sitten nämä ei ole oikeasti mitään, esimerkiksi Celica, niin se ei ole niin kuin Corollaa ihmeellisempi ajokokemus. Eli nämä ei ole, jos tykkää ulkonäöstä, niin osta pois, koska se ulkonäkö on ainoa, mikä tässä maksaa tässä autossa. Eli se ei teknisesti ole mitenkään tuollainen perusti. Jos on joku 2-litrainen neliveto Celica, ihan eri asia, mutta jos puhutaan tällaisesta perus 1.6 Celicasta, niin siinä ei mitään ihmeellistä ole. Ja tällainenkin on jo klassikkoauto, nelivetoinen Caravelle tai Transporteri, tämä T3-kori, niin tämä on niinku klassikkoauto. Kyllä, jos on niinku hienokuntoinen tai haluat tehdä tällaisesta hienokuntoisen, niin nämä on ihan hienoja pelejä kyllä. Ja nämä on niin yksinkertaisia, että näitä on tosi kiva niinku harrastaa, kun kaikki on heti saatavilla. Ja tosi kivoja autoja kyllä, noin kasarivolkkarit. Ja volkkareissakin 80-luvulla, niin edelleenkin tietysti vakkilaisten laadun tuntu on ihan kohtuullinen, mutta että 80-luvullakin näki, että kyllä volkkarit oli noista niin kuin perusautoista kaikkein laadukkaimmin tehty, ja kyllä siellä näkyy sen saksalainen engineering näky niin kuin joka puolella, jossakin kakkoskorin Golfissakin tai muussa. Sitten jos haluaa vähän vanhempaa autoa ja haluaa päästä helpolla, niin Kuplahan on tosi helppo harrasteauto, tai klassikkoauto, koska Kupla on niin yleinen auto, että varaosien saanti ja kaikki tällainen niin kuin tuki ja turva, mitä sä saat, kun sulla on Kupla, niin nämä on tosi helppoja ylläpidettäviä. Tietenkin ei kestä kuin kesäkäyttöä toi kori, eli ei talvikäyttöä missään nimessä, mutta helppo harrasteauto just sen takia, että helppo korjata ja huolta ja osien saanti on helppoa, koska on niin yleinen auto ja uustuotantoa osien puolesta on hyvin paljon tarjolla. Täällä on näköjään sitten on Mersua lisää ja siinä on siistiä Land Cruiseria. Tässä on aika edullinen oikeastaan toi hintapyynti, jos tää kori on niin siisti kuin miltä
miltä tää niinku nopeasti katsottuna näytti. Pientä kukan alkua siellä näkyy. Mutta siis tosi ryhdikäs ja siisti, tosi pienellä vaivalla. Okei, täällä on kyllä joku joskus jo näkee näistä tällaisista pakkelihalkeamista, mitkä menee tälleen suoraan. Joku on joskus jo hitsannut nämä ovien alareunat ja korjailu ja alkaa puskemaan sieltä sitten läpi. Että kyllä tässä vähän tekemistä korissa olisi, mutta ehdottomasti sellainen auto, mihin kannattaa vähän rahaa ja aikaa laittaakin, koska tällainen vanhempi Land Cruiseri sitten ihan museokuntoisena on tosi kallis auto. Eli siellä periaatteessa tällainen auto on sellainen, että kun sä tätä korjaat, niin tää on vähän kuin laittaisi rahaa pankkiin. Eli mä toivoisin, että kaikki harrastajat ei mieti sitä auton arvoa, vaan pelastettaisiin ja rakennettaisiin sellaisiakin autoja, jotka ei ole vielä tällä hetkellä kauhean arvokkaita. Että jos autolla on arvoa ja kysyntää, niin silloinhan niitä automaattisesti tosiaan säästyy, säilyy ja niitä tehdään ja pidetään hyvänä. Ja sitten jos on auto, millä on arvoa vähemmän, niin niitä harrastajiakin on vähemmän. Ja moni miettii sitä business kautta rahapuolta siinä myöskin, että ostaa mielellään sellaisia, että jos on rajallisesti aikaa, että ei vaikka niinku useampaa autoa harrastamaan samaan aikaan, niin se on ihan ymmärrettävää, että harrastaja kautta rassari miettii sitten sitä, että jos on rajallinen aikaa, tehtiin vaikka yhden auton vuodessa vaikka sitten hinkkaamaan viimeisen päälle, niin totta kai silloin ehkä se on järkevämpää sellainen taloudellisesti kannattava projekti ottaa. Eli auto, mikä on vaikka muutaman tonnin auto nykykunnossa ja 13 000 euron auto sitten, kun siellä laitat siihen 5 tonnia rahaa ja hirveästi aikaa. Onhan se järkevämpää, kun laittaa sellaista autoa, mistä sen saat edelleen vaan muutaman tonnin, vaikka se olisi ihan museokuntoinen. Mutta onneksi on niitäkin harrastajia tietysti sitten, jotka miettii just sitä auton harvinaisuutta vähintään yhtä paljon kuin sitä, että mikä sen auton arvo on. Siinä on tosi edullinen pyynti, koska CE alkaa olla aika harvinainen. Eli ne alkaa sieltä 3-4 tonnista nykyään nämä CE-koristen 124 Coupe-mersujen hinnat. Niin tässä ei oikeastaan tosta, että se on museorekisterissä valmiiksi, niin tämä ei ole kauhean kallis. En ihan halvaksi mene sanomaan, mutta että tämä ei missään nimessä ole kallis, koska sä joudut ihan sellaisestakin, missä vähän puskee kukkaa pientä sanomista, niin saatat 4 tonnia joutuu maksamaan. Mustat kilvet tämän ikäisessä autossa, missä ei ole mustia kilpiä uutena, näyttää vähän hölmöltä, mutta se on makuasia. Se ei mun mielestä mitenkään autoa pilaa, eli jos mä nyt ostasin tämän ja mulla olisi mustat kilvet siinä, niin ihan sama. Mutta me aletaan tästä nyt näkemään, minkä takia tämä auto ei ole ihan ehkä kalleimmasta päästä todellakaan näistä 124, etenkään museokilvissä olevista, koska tämä on vähän ehkä suhteella museoleimattu. Tästä näkee, että on aika appelsiini maalipintaa, eli tämä on maalattu uudestaan, ainakin tämä takakylki, ja näkee, että tämä ei todellakaan kyllä ihan tehtaan tasoa tämä maalaus ole. Mutta tästä me nähdään myöskin se, että se museokatsastus ei ole sitä, että sun autoa suurennuslasilla aletaan maalin paksuuksia mittailemaan, vaan se riittää, että auto on siisti ja alkuperäiskuntoinen, tai siis sen näköinen. Että ei ole räpellyksiä ja on yleissiisti. Niin se riittää. Sulla voi olla täällä vaikka jossain konehuoneen tällaisissa lämpösuojissa voi olla vähän sanomista ja tällaista pientä. Sitä ei kukaan vaadi. Tässä on selkeästi myöskin jo vähän kromirinkulaa ja vähän tuninkin rattia, mutta tällaiset puuratitkin on vähän sellaista ajanhenkeen meininkiä, niin ei kaikki museoleima äijät ei sellaisestakaan välttämättä ala vinkumaan, mikä on ihan ok. Jos tuossa olisi joku tuliterä ralliratti, niin sit mä ymmärrän, että museomies sanoo sulle, että ei, ja se on ihan oikein, että sulle sanotaan siihen, että ei. Tosiaan ihan asiallinen auto kuitenkin, vaikka tuo maalipinta ei nyt ihan näyttelytasoa ole, niin mitäs täällä on? Ei ole mitään muuta sanottu, mutta tosiaan ihan ok, että tosta kun sanonko, että tuo 5 tonni, niin on ihan kohtuullinen hinta kyllä CE-mersusta, mikä on museokatsastettu. Koronettia taidettiin jo jollain aikaisemmallakin videolla katsoa. Tää pläräillä sen takia, että jos tulee jotain todella erikoista, niin ei viitti ihan. Täällä on paljon autoja, mitä voisi vilkaista, mutta että ehtii tässä videon aikana mahdollisimman paljon erilaisia malleja katsoa. Siinä on taas XJ40 ja tässä on just vähän uhanalainen auto ja ihan kohtuu hiinalla turbokoneinen Le Baroni etuvetoauto, mutta harvinainen näyttävä auto, niin mikäs siinä? On tosiaan aika ruosteherkkiä tuo tekniikka kai mitään kaikkein kestävintä on, että ei aloittelijalle Le Baronia.
Siinä on 7-9 Aspenia vielä Special Edition, eli 2-värimaalaus ja vähän hienompaa. Aspenihan oli aika halpa auto uutena, eli se karvalakkimalli kutoskoneella ilman varusteita, niin se ei ole kauhean kallis auto uutena. Se näkyy, se on aika askeettinen se sisustus. Mutta sitten on näitä vähän spesiaalimpia malleja sitten, mitkä on vähän varustellumpia. Tää on kyllä hieno yksilö. Paljon siinä oli hinta? Ihan, on siinä nyt 2-3 tonnia ehkä hinta noussut muutaman vuoden sisään, mutta ei toi tähän kuntoon nähden missään nimessä mikään älytön pyynti kuitenkaan ole. Pientä sanomista puskurissa, mutta hieno on sisältä kyllä tosiaan, kun on tää vähän spesiaalimpi malli. Onko siinä ilmastointi ollut uutena? Ei siinä ilmastointia ole tainnut olla. Siellä on tosiaan digikelloa ja sen sellaista, mitä siinä karvalakkimallissa ei ole, ja hienompaa verhoilla. On kyllä todella hieno auto. Hienon värinen ja mätsäävä sisusta, niin todella asiallinen auto. Ja museo katsastettu myöskin. Hyvässä käyttökunnossa. Sanotaanko näin, että jos tässä olisi 2 tonnia edullisempi pyynti, niin tämä olisi ehkä tämän videon Stugen valinta, mutta ei ehkä ihan tolla pyynnillä kuitenkaan se ihan ehkä paras, mitä nettiautosta tässä skenessä nyt just löytyy. Mutta parhaimmasta päästä kyllä. Että tietenkin vaikka mä sanon, että näitä uudempiakin malleja pitää säästää ja miettiä, ettei niitä kaikkia romutettaisi, niin tää on kuitenkin klassikkoautojakso nyt, eli keskitytään tällaisiin vähän vanhempiin autoihin, taikka sitten just noissa uudemmissa autoissa, niin just tollaisiin Jaguareihin ja muuhun, mitkä on sitten oikeasti vähän jo sellaista erilaisempaa, niin sitten ne ehkä menee klassikosta sitten pikkasen uudempina vuosimalleinakin. Onko siinä PV:ssä ihan katsastusvoimassa? Kyllä siinä on. Ei mikään priima, mutta ihan kiva harrasteauto. Ei sen tarvi mintti ollakaan. Sitten siinä on sulle vähän jotain tekemistäkin sitten tuleviksi vuosiksi. Kohtuullinen hintapyynti. 78 Granadaa 2-litrasena siinä aika edullisella pyynnillä. Ja leimahan on siinä voimassa pitkälle, koska näissä tosissaan vanhemmissa kuin 40 vuotta, niin niissä on sitten 2 vuoden leima. Vaikka ei olisi museo katsastettu, ja museoleimatussahan on sitten 4 vuoden välein sitten se katsastustoimenpide. Siinä on tosissaan niin tuttavan vanha 240, ja hänen aikana tosi hyvin pidetty auto, eli tällaista tuningimeininkiä oli hänelläkin, mutta että minun ei, niin kuin mä sanoin jollain aikaisemmallakin videolla, niin se tuning ei ole se, mikä minua ärsyttää. Eli mun mielestä kaikkien ei tarvi harrastaa vanhoja autoja sille, että ne pidetään pussihousu mobilisti kunnossa. Vaan kyse on siitä, että yleensä tällainen tuning-meininki ja sitten se auton raiskaaminen ja sellainen vähän kertakäyttömeininki, että sitä ei jakseta pestä, että se on lähinnä sellaista rälläystä varten se auto. Niin se tuning-meininki, eli tuunataan autoa, laitellaan tarroja, laitellaan poppeja ja muuta, niin se menee sellaisen vähän huonon ylläpidon kanssa usein samassa paketissa. Ja esimerkkinä tämän auton kohdalla, niin ihan lähihistoriassa, niin tämän auton kohdalla se ei ole mennyt niin, vaan tätä on tuunattu, laiteltu tarroja, vanneta, tekniikkaa vähän päivitelty, laitettu muun muassa nämä 8-pätkän nahkapenkit ja muut, eli ei ole niin kuin alkuperäiskuntoisena pidetty, mutta auto on kumminkin koko ajan mennyt siitä ostohetkestä niin kuin parempaan suuntaan. Eli autoa ei ole lähdetty tekemään niin kuin museokuntoa ajatellen, mutta auto on kuitenkin, sit on pidetty hyvin, ruosteet on korjattu, sit on maalattu. Että ei tietenkään missään kohtaa mitään näyttelykuntoa tai vimpan päälle työn jälkeen on haettu, mutta auto on pidetty hyvin. Ja sitten kun tämä auto on lähtenyt kiertoon, niin heti seuraava omistaja tölvästä on keulan johonkin, ja sitten tämä on selkeästi päästetty vähän ruostumaan, että se ei mitään näitä tosiaan, 2 vuotta sitten niin mitään näitä mätävikoja muun muassa on ollut. Ja tosiaan maalauksia ja korjauksiakin tähän on tehty vähän silleen budjetilla aikaisemminkin, mutta silleen, että kun auto on säännöllisesti pesty, niin auto on pysynyt kuitenkin ruosteettomana päällepäin ja siistinä ihan 2 vuotta noiden korjausten jälkeen. Nyt sitten kun on 2 vuotta ajettu, ettei ole viitetty pestä ja on vaan raiskattu menemään, niin sitten siinä on lopputulos. Ja todellakaan voin sanoa, että ei ole sen tuttavan jäljiltä sitten tällaiset putkistot, että kyllä hänkin on laittanut sitten vähän tuninki-putkistoakin ja muuta autoihin, mutta silleen, että auto ei näyttäisi kuitenkaan just siltä, että hällä väliä. Eli tämä on kuitenkin näyttänyt siltä tämä auto silloin, että
vaikka on tuninkia, niin siitä näkee, että autoa myös pidetään todella hyvin. Niin edelleen ihan pelastettavassa kunnossa, eli hinta-kuntosuhde ei paha. Eli siitä jollekin kaksatku, mitä on ainakin teknisesti pidetty tosi hyvin ja korjattu ja paljon ja muuta. Siellä on 504 peugeottia juuri leimattuna. Ihan harvinainen, hieno klassikkoauto siitä. Ihan sanotaanko, että vähän tällainen, ei ihan mintti yksilö, ei huonokaa. Ehkä siinä on tonnin verran ehkä liikaa hinnassa, mutta eihän nämä nyt apteekin hintoja olekaan. Ja esimerkkinä, jos sä menet museokatsastukseen, jos sulla on ratissa tällaista auringon tekemää, niin se ei välttämättä haittaa, koska se ei ole tullut niinku käytön myötä tai rikkoontunut, vaan siinä on tullut patinaa tollasta, niin ei välttämättä esimerkiksi tollasesta tule sanomista. Mutta kyllä museoleimamies todennäköisesti pyytäisi, että penkit pitää pestä ja silleen, että on puhasta ja siistiä ja asiallista, ja tuollaiset niin vaikka ruosteiset kilventausat kannattaa ottaa pois sitten ennen museohommia. Siellä on rämpylää. Vähän on mattamustaa, mutta ihan asiallinen ryhdikäs yksilö kuitenkin. Ja näin vanhaksi jenkiksi nämä Ramblerithan on kaikkein halvimpia, ja nämä ei ole missään nimessä huonoja autoja. On vähän verhoiltu uudestaan, ei mitään museohommia on mietitty, vaan tuollaista ihan nyt on siistiä ja ihan asiallisen oloinen. Leimaa löytyy vähäsen vielä. Isommin mitään. Kohtuullinen hintapyynti kyllä tonikäisestä jenkkiautosta. Niin sanotusti pikkukoneellahan se on, mutta mun mielestä tällaisessa, että sulla on jenkissä 3-vaihteinen manuaali ja kutoskone, niin se on sitä sen ajan meininki. Eli en itse lähtisi mitään V8-swappia todellakaan tekemään tolle autolle. 60-luvun Toyota on ihan edullinen hintapyynti kyllä. Ei mikään ihan priima, mutta ei nyt ihan tolla hinnalla tarvi välttämättä ollakaan. Penkin päällinen on revennyt, en tiedä missä kunnossa penkit on sitten siellä alla. Pientä sanomista näyttää olevan. Tosta kun tinkii vaikka sille, että menee lähemmäs kakkosta toi pyynti, niin siinä on hienoa harrasteautoa edullisesti. Ja noihinkin on se osien saanti, ei ihan niin hyvä kuin rättisitikoihin ja kuplavolkkareihin, mutta kyllä japseihinkin osaa saa. Sitten on tietenkin tää 123 malli Mersulta, niin näissäkin on hinnat noussut, mutta sanotaanko, että 123 hinta on pysynyt aika samana jo pidempään, että 124 on nyt ollut se malli, missä on hinnat lähtenyt sitten pompsahtamaan. Eli hauska juttu on se, että 124 ja 123 alkaa olla samoissa hinnoissa. Eli sellaisen perushyvän siistin, mikä ei välttämättä ole museoleimattu, niin sä saat 3-4 tonnia, niin sä voit valita joko tämän 123 tai sitten sen uudemman 124, eli näissä ei ole hinta noussut periaatteessa samaa tahtia, joka on vähän outoa jopa. Et 124 alkaa jotenkin olla arvosetumpi auto jopa kuin nämä 123. Vaikka ehkä enemmän laskisin kuitenkin vielä klassikoksi ton 123 mallia ja sitten noin vanhemmat. No tietenkin jenkkiä ja muuta löytyy, mutta jenkkiä on käyty läpi jo aikaisemmalla videolla, niin katsotaan just tällaisia autoja, mitä ei välttämättä sitten aikaisemmin ole katsottu. Siinä on vähän vielä vanhempaa Mersua, ei millään ihan näyttelymaalipinnalla. Vähän ehkä muutama tonni ilmaa hinnassa, mutta hieno auto. Ja väkivahvalla yksysin dieselillä. Siis tää on varmasti niinku puoli minuuttia 0-100, jos edes riittää. Se kuuluu asiaan, näin pitää olla. Näin on ennenkin toimittu ja näin toimitaan edelleen. Siinä on japanilainen, joka on oikeasti jo vähän mielenkiintoisempi. Ja tääkin on sellainen auto, että välillä näkee näitä Koupe-sunnujakin jollain 500, missä on vähän laitettavaa. Niin ehdottomasti kannattaa pelastaa. Tää on ihan mun mielestä eri luokkaa kuin sellainen vakiosunnu, että siinä on kyllä pienellä Koupella ulkonäköä ja muuta löytyy. Tällainen kyllä kohtuuhinnalla kelpaisi itsellekin kyllä, että hieno auto. Mutta tosiaan, sitten on tietenkin nämä PX sun muut, niin mitkä on. Tää on yllättävän kallis pyynti tällaisesta ei museokatsatusta karvalakkimallista, mutta nämä on sellaisia, mitä välillä saattaa alle tonnillakin saada ja ei saa enää kauaa. Ei sitä sen enempää katsota, kun tuli jo tuossa edellisessä jaksossa noista asiaa. Bluebirdia. Aika rankka hinta, mutta aika rankan pienet kilometritkin kyllä.
Tää nyt on kaiken näköisiä. Katsotaan videon lopuksi vielä tosta ihan vanhin ensin, koska meillä on tää tieliikennekelpoinen täällä valittuna, niin katsotaan ihan vanhimpia autoja sitten, mitä löytyy. Niin täällä on hauskasti Datsun tonninen Bluebird, aika samantyyppisiä autoja, niin joku pyytää ihan siististä tieliikennekelpoisesta 3500 ja joku autoliike pyytää 10 000. Että niin kuin hintojen kanssa kannattaa olla tarkkana. Mä laitankin näköjään vanhin ilmoitus ensin, sieltä alkoi noita erään autoliikkeen ilmoituksia tulemaan, niin huomasin sen heti. Eli vuosimallin vanhin ensin piti laittaa. Umberhawk. En edes muistanut koko tällaista automerkkiä. Koska noin vanha, niin siinä on syyskuulle asti leimaa ja alle 7000 pyynti kumminkin 50-luvun vähän harvinaisemmalle autolle. Mutta tällaisen kanssa tulee sitten jo se ongelma, että jos haluat sen alkuperäiskuntoisena pitää, etkä soveltaa mitään muiden merkkien osia siihen autoon. Niin tosin mä olin siis sanomassa siitä, että se näitä museohommia näitä sitten vaikeuttaa, jos sovellat justiin muiden merkkien osia autoon, kun ei saa osia tähän autoon. Mutta tässä on myöskin se, että myöskin museotarkastajat, jos sä haluat museoida tällaisen auton, niin jos on joku osa, vaikka tekninen osa, mitä ei yksinkertaisesti ole olemassa, sä et saa sellaista, niin kyllä ne katsoo sitten sormien läpi, jos sulla on vaikka kaasutin tai joku sellainen, mikä ei ole alkuperäinen. Tässä on nyt jotain kummallista, kun tuossa on ihan kuin tästä puuttuisi vähän osia. Voi olla, että siinä on pientä projektia sitten luvassa. Ehkä vanhimmista justiin nämä piikkinokkamosset ja muut, kun nämä on ollut Suomessa aika yleisiä autoja ja niitä edelleen jonkun verran löytyy. Niin on ihan silleen näin vanhalle autolle, mikä on periaatteessahan tämä on 30-luvun auto, vaikka tämä on 55, niin tämä on ollut vanhan aikana jo silloin 50-luvulla. Eli jos haluat oikeasti vanhan tyylistä autoa, niin nämä on varmaan niitä edullisempia nämä mosset sitten, mitä saa. Ja tohon aikaan se on oikeastaan se Neuvostoliiton niin kuin valmistuslaatu on ollut ihan kohtuullinen, eli puhutaan vähän hienommasta autosta kuitenkin kuin joku uudempi Lada. Siinä on tax-free buikki, mutta tässä pitää kuitenkin muistaa, että kun puhutaan näistä tosi vanhoista autoista, niin tuolla tax-freellä ei juuri ole merkitystä, koska se vero tulee olemaan niin kuin 200 euroa. Eli näissä ei mene tämän auton arvon mukaan periaatteessa se verotus, vaan harrasteautoissa se on erittäin edullinen se vero. Eli jos näet tax-freena auton myynnissä, niin ne on yleensä sen takia verovapaana myynnissä, että niissä on laitettavaa ennen sitä rekisteröintikatsastusta ja se omistaja ei itse halua sitä laittaa. Niin ne sen takia sitten myy sen ihan tolleen raakileena. Mutta tosissaan harrastepeleissä niin toi tax-free, niin siitä ei liikaa kannata välittää. Eli katsot vaan mitä siinä autossa on tekemistä, jos se muuten kiinnostaa, niin se tuontivero, niin se ei ole paljon. 60-luvun Fordia löytyy. Simkaaja. Mutta jos haluat helpolla päästä, niin kannattaa näitä perusmerkkejä, Volvo, Fordia, ihan kaikkia näitä, niin näihin se osien saanti ei ole vielä näihin yleisimpiin malleihin niin sitten hankalaa. Britti-avoa. Nämä on yllättävän edullisia nämä Heraldit. Näitä mä sivulausessa mainitsin silloin avoautojaksossa nämä, mutta siis nämä on ikäisekseen ja siihen näitä avoautoja, tällainen hauska britti erikoinen auto ja näköjään toimii myös pakettiautona. Niin nämä on yllättävän halpoja. Et sitä mä oon ihmetellyt, että muutamalla tonnilla saa niinku Heraldin. Niin se on tosi outoa. Et joku MGB kuitenkin maksaa sitten 10 tonnin. Niin Heraldille kyllä suositus siinä mielessä, että tosi halpoja mun mielestä siihen nähen, kuinka vanha ja erikoinen auto on kyseessä. Sitten on lisää Amazonia ja oi että siinä on. Onko ihan leimassa oleva vanha S? Miksi siellä on 2 litran dieselmoottori? En tiedä, no siellä nyt on sitten 2 litran dieselmoottori, mutta hieno S. Ja hieno S kuitenkin. Wow. Jos mun pitäisi valita se Datsuni tai tää, niin mun ei ihan kauhean kauaa tarvitsisi kyllä miettiä, että kumman valitsee 10 tonnilla. Avotettua darttia. Kaikenlaista löytyy, että tosiaan tästä tuli nämä peruspointit lähinnä. Sä voit valita just sellaisen auton, minkä haluat, mutta että nämä pointit, mitä tässä videolla on tullut mainittua, eli just nämä osien saannit ja muut, niin jenkkeihinhän sä löydät kaiken. Eli rokkiautosta löydät näihin vanhempiinkin amerikkalaisiin kyllä ihan hyvin osia.
Siinä on Sevyn Corvair Monza Sportseida, on vähän harvinaisempi, vähän pienempi kori kutoskoneella, niin ei välttämättä niin haluttu. Mutta tää on oikeasti jo vähän erikoisempi ja harvinaisempi malli, eli vähemmän sä tällaisia näet kuin noita isompia jenkkejä. Hintapyynti, niin no leima siinä on tulossa ihan lähiaikoina ja pientä laittoa löytyy, mutta että hintapyynti on tosi kohtuullinen kyllä tossa yksilössä. Otetaan yksi sivullinen vielä ja sitten alkaa olla genre jollain tavalla läpikäyty. Valianttia löytyy. Kyllä. Mutta tosiaan nyt kevään tulee sitten tietenkin myynti. Tätä Fyriä katsottiin Jenkki-jaksossa ja duetti on sitten Volvolta toi PVn pakettiautomalli niin sanotusti, niin siinäkin on hinta oikein edullinen kyllä ja Volvoakin tuo osien saanti on todella hyvä. 204 peukeottia ja kyllä näitä Suomessa on edullista ostaa harrasteauto, että monet autot on täällä paljon halvempia kuin muissa Euroopan maissa. Mut kiitoksia taas kaikille katsojille ja saa kommentoida ja saa tilata kanavan tietenkin, mutta käykää myöskin tilaamassa toi mun TikTok-kanava, että mä pystyn sielläkin tekemään sitten vaikka autoaiheesta liveä joskus. Ja todennäköisesti tänne YouTuben puolelle saattaa jonain perjantaina saattaa tulla huutokaupat.com liveä, eli mä saatan justiin niin perjantaisin on yleensä kaikkein eniten autoja tarjolla. Voi olla muunakin päivänä tietysti, jos mä nyt satun näkemään, että on tosi paljon vaikka vähän halvempaa, vähän sellaista huonompaa kalustoa vaikka menossa illan aikana, niin saatan pitää huutokaupat.com livejä, missä sitten seuraillaan noita. Ja sitten tietysti, jos oot itse halpaa autoa katsomassa, niin kannattaa olla liveessä paikalla, koska siellä voi olla jotakin sellaisia, että aikaa on muutama minuutti jäljellä ja auto onkin semmoinen, mikä oikeasti olisi tosi järkevä hankinta. Eli ilmoituksen perusteella vaikka autosta saa huonomman kuvan ja siinä sanotaan jostain viasta, mistä niin kuin vaikka autoliike ajattelee, että se olisi vakavampi, mutta minä on aika satavarma, että se ei ole vakava vika. Niin kannattaa ehdottomasti olla kyllä paikalla sitten, jos näitä huutokauppalivejä tulee tänne kanavalle. Niistä todennäköisesti tulee sitten ilmoitukset kännykkään sitten, kun niitä alkaa eetteriin pukkaamaan. Kiitoksia kaikille katsojille ja palataan taas seuraavalla kerralla. Se on moro!